pausen ihan perusmeikkinä. On tässä tää meikkipuuteri. Mä en käytä ollenkaan mitään meikkivoidetta enkä BB-voidetta tai mitään sellaista, koska on naamassa rasvainen iho, niin miettiä, mitä mä käytän. Käytän vaan tätä meikkipuuteria. Laitan tätä peitepuikkoa vähän tuohon silmän alusiin. Mulla on aika tummat silmän aluset. Tää kyllä kohta on lopussa. Mun pitäisi hankkia tätä lisää. No, yksi sarvits meikkipossia. Tää on oikeastaan melkein kaikki meikit. No ei ihan kaikki, mutta oikeastaan mua ei oo hirveästi meikkejä. Silmän. Laitan vähän tätä silmää.
Ainakin mä en hirveästi tykkää laittaa sitä alaripsiin. Jotenkin vai jotenkin se sotkusta laittaa alaripsiin sit mun mielestä. Joka päivä edes meikkaakaan. Yleensä niinku kotona istun koneella, niin jos mä en käy jossain tai kuvaa videoin, niin mä sitten meikkaan edes. Mä laitan vähän tätä kulmakynää kulmakarvoihin. Tuosta. Vaaleeta kulmakynän väri. Ei mulle se sovi hirveen tummat kulmakarvat. Enkä mä tätäkään mä en aina laita edes. Sit ripsiä. Tulee sillä erotellummat ripset. Mielestäni ripsiharjaan taitaa on ihan ehdoton mun mielestä. Ei käytä tätä, niin mun mielestä ei tuu niinku sillä ei tuu tarpeeksi siistin näköiset sitten ripset. Tai sillä lailla, että helposti jää niinku paakkoja, jos ei tätä käytä. Ja nytkin meinaa kyllä vähän jäädä paakkoja. Sitten joskus mä laitan luomiväriin, mutta nyt mä en taida edes laittaa. Mä en edes omista huulipunaa. Mä laitan niinku huulirasvaa tai huulikiltaa. Tässä niitä on tällainen. Tää on tällainen huulirasva, mistä tässä on niinku vähän väriä. Jotenkin mun mielestä huulipuna tuntuu jotenkin innoittavalta. En mä käytä sitä.
seuraavasti tarvitsisi johonkin jonkin roolileikki ehkä sitten, mutta noin omana ittenä niin mä en kyllä käytä. Se oli oikeastaan siinä, että ihan tällainen perusmeikki.